Koronavirusepidemialla on syvälle meneviä taloudellisia vaikutuksia. Arvioiden mukaan Suomen kansantalous saattaa jo tämän vuoden aikana pudota 5% tai jopa enemmänkin. Meillä erikoissairaanhoidon kannalta tilanne on kuitenkin se, että meillä on olemassa jo viime vuoden lopulta yhteistoimintaneuvottelujen perusteella sovittu sopeuttamisohjelma. Ja toisin kuin muilla sektoreilla, erikoissairaanhoito joutuu huolehtimaan valmiuden kehittämisestä ja varmuudesta sen takia, että potilaat saavat oikeaa hoitoa. Me olemme kouluttaneet sadoittain henkilöitä. Me olemme peruuttaneet tietyltä osin kiireetöntä hoitoa sen mahdollistamiseksi, että saadaan näitä hoitoresursseja käyttöön. Ja kaikki tämä aiheuttaa taloudellisia vaikutuksia. Kysymys ei ole niinkään suorista ja välittömistä tehohoidon kustannuksista, vaan valmiuden muuntaminen tilanteeseen on se kaikkein isoin tekijä ja tulee aiheuttamaan hyvin merkittävät taloudelliset vaikutukset. Olemme arvioineet ja esittäneet tänään myöskin sairaanhoitopiirin hallituksen kokouksessa, että nämä taloudelliset tappiot tulevat olemaan jo pelkästään vuoden 2020 tasolla noin 45 miljoonaa euroa, joka on tullut täysin odottamattomana lisätekijänä tämän virusepidemian myötä. Näin olemme myös yliopistosairaaloiden kesken lähteneet keskustelemaan asiasta valtioneuvoston tiedotteen pohjalta, jossa on eräänä vaihtoehtona tarjottu sairaanhoitopiireille tulevaa suoraa valtion tukea koronaviruksen aiheuttamien tappioiden hyvittämiseksi. Olemme yhteisesti yliopistosairaalan johtajien kesken myöskin lähettäneet kirjelmän valtiovarainministeriölle ja toivomme, että tämä hyvitys suoraan sairaanhoitopiireille tulisi mahdolliseksi. Sehän ei tämän nykyhetken lainsäädännön mukaan ole mahdollista, vaan asia tietämämme mukaan olisi esillä eduskunnan käsittelyssä kolmannen valtion lisätalousarvion yhteydessä. Tällä tulee olemaan erittäin suuri vaikutus taloudellisiin seurauksiin sairaanhoitopiirissä. Me olemme aloittaneet yhteistoimintaneuvottelujen perusteella sopeuttamistoimet jo vuoden alusta ja niiden toimeenpano on ollut koronaviruksen alkuun asti täysimääräistä. Nyt kuitenkin tilanne on muuttunut. Joudumme arvioimaan suunnitellun henkilöstökapasiteetin vähentämisen riittävyyttä ja mahdollisuutta tässä tilanteessa, kun joudumme huolehtimaan valmiuden ylläpidosta. Meillä suinkaan työtehtävät eivät ole vähentyneet, mutta suurin osa taloudellisesta ongelmasta syntyy muodostumatta jääneistä tuloista. Menot lisääntyvät myös jonkun verran. Tästä kaikesta huolehdimme myös siten, että maksuvalmiudesta pidetään huolta. Tarkoittaa taloudellisia sitoumuksia, me tarkoittaa myös palkanmaksua henkilöstölle. Olemme siinä tehneet tarvittavat toimenpiteet. Arvio, jonka tässä mainitsin, koskee vain välittömiä tämän vuoden taloudellisia vaikutuksia. Se ei ota vielä ollenkaan huomioon koronan jälkeistä aikaa, jolloin joudumme jälleen rakentamaan normaalitoiminnan. Todennäköisesti hoitojonoja joudutaan laajassa mittakaavassa purkamaan. Nämä vaikutukset jatkuvat hyvin pitkälle, vielä jopa vuosienkin päähän. Tämä kokonaisuus tarkoittaa kyllä myös myönteisiä vaikutuksia. Olemme pystyneet tekemään huomattavia kehitysaskeleita digitaalitekniikan kautta. Muun muassa etävastaanottoja on hyvin laajassa mitassa otettu käyttöön. Etäkokoustamisesta olemme saaneet erittäin myönteisiä kokemuksia ja olen melko varma, että suuri osa näistä hyvistä kehityspuolista tulee myöskin jatkossa jäämään käytäntöön. Eli kun palaamme takaisin niin sanotusti normaalitilaan, niin kaikki ei välttämättä enää palaa täysin siihen, mistä lähdettiin. Vaikka taloudelliset vaikutukset ovat merkittävät, niin me silti katsomme tulevaisuuteen
ja koronaepidemian jälkeiseen aikaan. Se tulee ennemmin tai myöhemmin, tiettyjen ennusteiden mukaan voi kestää kauemminkin. Voi olla myös, että se jää meille muodossa tai toisessa pysyväksi vieraaksi. Mutta katsomme pitkälle tulevaisuuteen ja hyvä taloudesta huolehtiminen on osa sitä.